No niin. Taas olla uudella koskella käymässä kalassa. Ja käytti viime viikolla yhdellä, vaan ei saatu kallaa, niin eipä sitä sitten johonkin videota käynyt tehdä. Ja nyt kun sitten opettaja ehdotti toista paikkaa, että täältä se on saanut kirjolohtia ja taimenta. Toivon, että se nyt onnistuisi meille. Nyt ainakin hyvän näköinen koski ja virtaista. Mä oon käyty pari viikkoa vähän väärissä paikkoissa. Minustakin tuntuu. Nyt on niinku oikeeta koske. Tää on tuo virta kiveentä puhuttu. Niin. Tämä on niinku oikeeta virtaista nyt. Ei oo niinku niillä aikaisemmilla, että hyvä kun ois ollut pikkuseikkaa virtaista. Se alkaa vaan aika yllätä tuo koski. Joko se vaan kalaa? Ohjes. Tuohon on kyllä pakko kokeilla. Että kohtaa tuonne ylemmille virtoille. Ensin mä tuohon kiven taakse käyn. Oi saakeli, on hyvän näköinen. Ihmettelin, jos on täältä sen 88 taimenen saanut. Menikö se kaa? No joo, onneksi. Ei oo onneksi pit. No joo, minäpä väestän tästä. Jos mä saasin tämän tuulla, niin. Joo. Nyt kala on tullut mukana, kun vastaiskun teki. Juluma kala. Nämä ne varmaan pintotun. Sinne meni. Kaksi karkkutusta ja kaksi ahventa. Tällä hetkellä. Entäs se mahtoi olla se toinen karkutus, ensimmäinen karkutus, niin harjusta, kun oli valakonen maha ja se oli vähän isompi. Tässä näin kävi ihan äsken kiinni joku, ei pysy. Se olisi ollut vähän isompi. Oho, ruuhikus. Harmi, kun ei ylös asti saatu sitä. Se olisi ollut vähän parempi. Se on hauska nähdä mikäs. Mulla on tällä hetkellä tuo musta liitsi. Ja siinä on tota kuulapää. Joutuu tässä vähän kovempaa tota nykimmän. Ja pohjan tarvi. Tässä ei hirveä syvää. Kalaasi. Mikä siellä on? On pikkuinen taajan.
Onhan siinä. On ollut, no se meni sinne. On ollut huonoa tuuria tästä tänne. Tuossa äsken, että jäin tuonne keskelle kovinta virtaa, niin tuo perho pohjo tai johonkin kivlen kiinni, niin mä päästään saa kovasti täällä kahlalle. Sitten vielä koskessakin taas pulahin. Ei onneksi nyt niin pahasti kuin viimeksi. Pikkusen vaan hörppäsi vettä. Joo, ensimmäinen taiva. Eihän siinä. Ei voi valita.